Vaikka pitkästä aikaa uutta videoa vanhassavaton YouTube-kanavalle. Tänään päästä vähän näkemään, mitä me ollaan täällä puuhailtu kesäkuussa, heinäkuussa. Tää kevät ja alkukesähän on ollut poikkeuksellista aikaa, sillä kaikki perinnetapahtumat on melkein peruttu. Senkin takia tänne ei paljon mitään sisältöä nyt tullut. Mutta jotain on kumminkin päässyt tekemään. Ja pikkuhiljaa tässä syksyn myötä on myös muutamia tapahtumiakin tiedossa. Ja tämmöstä. Mutta katsotaanhan ensiksi tunnelmia meidän heinäpellolta Karoisista. Siellä se ylemmän luokan heinäseiväs henkilö tarkastelee. Oho, tähän lähti aurinkosta. Apulaiskuski taas tippunut, hei! Seuraavaksi katsotaankin, miten Hauajantorpa ja siivoilut sujuvat, sillä Partalan mopoheperät äijänne kierroksella on poikkesivat, mihin meillä vanhalla sanotaan Rautajärvellä ja Nikkaroisissa Hauvalan torpalla. Hauvalan torppahan ei ole niin yleisökäytössä ollut pitkin aikoihin, joten sieltä täytyy vähän siivoilla paikkoja. Hyvin menee! Miks nää seinätkin? Mut ei siis kaikki. Ei mitään! Sille ei taida olla. Mopoporukan vierailusta ei nyt ihan kovin montaa pätkää tullut, mutta laitan tähän nyt pari videoa heidän mopoista ja kun he lähtevät jatkaa Nikkaroista matkaa.
Mutta sitten me päätettiin myös järjestää pienimuotoinen tapahtuma Hauvalan torpalla Perimellikkön sunnuntaikahvit siitä moppiporukan vieraasta seuraavana päivänä, eli 26.7. Ja siellähän oli haitarimusiikkia, Perimellikkön kahvi, jossa oli pullaa, viirakkaa, sämpylää, mitä kaikkea meillä oli kahvia tietty. Ja sen lisäksi Hartsuherran perinnevaatepuoti oli paikalla ja liittynyt sinne Hauvalan torppaan tai Nikkaroisiin, mutta laitetaan ihan loppuun sitten, mitä meillä vanhoilla salopolta tapahtuu tänään, eli päivähän on 31.7. Katsomaan, niin laittakaa. Loppuun tulee vielä tärkeitä päivämääriä tästä kohdasta, että pysytään loppuun asti mukana. Elokuussa päästään myös keikkailemaan, eli 7.8. Nostalgiaa Kapakannalla. Siellä on myös Enso Pusetti ja Perinnevaatepuoti ja jotain yllätysohjelmaa tiedossa, että kannattaa tulla. Ja
sieltä lipuista ja muista lisätietoa löytyy kapakan puolelta sinulle, että kannattaa myös se kata. On kumminkin matkoja. Ja sitten. Ootas nyt 22.8. ja 23.8. on Hauvalan torpalla Nikkaroisissa perimellippojen ja vanhaisen tapahtuma kahvia ja päreitä. Eli se on samanlainen kahvio päivä. Siinä on vähän teemana päreet ja siinä on jotain pienimuotoista työnäytöstä. Eli kannattaa poiketa kahville sitten silloin sinne. Joku muutenkin keikka saattaa tässä elokuussa vielä tulla, mutta kannattaa seuraa. Mä yritän työttää vanhaisen sivukkeen ja kesällä. Eikä ei muuta. Moikka! Ja kiitos kun katsoit tämän videon.